Persona-Hautomo. Matti. Jarita. Riitta. Heikki. Helena. Telma. Nuoret ovat kuin sorsia, jotka kelluvat ja pyörivät elämänne vesissä. Yksi sorsa on jäänyt pyörimään vain paikalleen, pääsemättä eteenpäin. Toinen sorsa taas uiskentelee aktiivisesti paikasta toiseen, nappailen pullanmuruja. Ja kolmas tähyilee toiveikkaasti taivaanrantaan lentoreittejä hakien. Sorsia on monia. En mä tarvii mikkiä, mulla on 3 lasta, vaan saa huutaa. Joo, eli mä esitän teille yhden haasteen ja pulman, mitä meillä tällä hetkellä on. Ja tilastot on ihan tosia, nimet on keksittyjä. Tässä on 100 ysiluokkalaista Jonne. Ja meille käy nykypäivänä sillain, että ne pääsee ysiltä, niin sitä 5 Jonne ei löydä paikkaansa. Sillä ei ole mitään paikkaa koulua, mitkä mennä sen jälkeen. No, kun nimi on näillä Jonne, niin niiden on pakko mennä kaikkien ammattikouluun, ne ei voi mennä lukioon. Niin. Sitten käy sillain, että seuraavan 2-3 vuoden aikana näistä 100 Jonnesta, niin 25 ei valmistu koskaan sitä ammattikoulusta. Ja me ollaan nyt keksitty ratkaisu, joka palvelee niin heitä, myös heitä, ja paljon laajempaa osaa. Ja nyt mä näytän vielä, katsokaa, tässä on yksi jonnekas Jonne, minkä tarina tulee vielä myöhemmin. Niin, jatketaan tarinalla. Kaino ja Vieno istuskelevat puistossa. He keskustelevat mieltään askarruttavista, elämän suuristakin asioista. Kaino on työssä käyvä 25-vuotias opiskelija. Hän ei kuitenkaan ole tyytyväinen elämäänsä. Hän ei koe, että hän pääsisi hyödyntämään omia kykyjään. Hänen elämänsä tuntuu tylsältä ja merkityksettömältä, vaikka tekemistä riittää ja rahaakin tulee ihan mukavasti. Hän haluaisi tehdä jotain, jossa hän tuntisi olevansa oma itsensä, mutta ei oikein osaa ja tiedä, mitä voisi tehdä. Onhan hänellä asiat kuitenkin ihan mukavasti. Kainon kaveri Vieno taas tuntee olevansa täysin hukassa. Hän pääsi peruskoulun jälkeen lukioon, mutta lopetti sen noin puolen vuoden jälkeen, koska se ei kiinnostanut. Vieno on 18-vuotias. Sen jälkeen hän ei ole saanut töitä, eikä ole keksinyt mitään järkevää tekemistä. Hän on kuitenkin kiinnostunut monista asioista, muun muassa musiikista ja kitaransoitosta. He huomaavat puistossa istuessaan heidän lähelleen kasatun ulkoilma-lounge-tyyppisen mukavan näköisen oleskelupaikan. Sen yllä lukee Persona-Hautomo ja tervetuloa. He muistavat nähneensä samanlaisen logon jonkun jakamana Facebookissa ja muistelevat sen liittyen jollain tapaa ammatinvalintaan, kykyjen tunnistamiseen tai muuhun vastaavaan. Koska heillä ei sen kummempaa tekemistä ole, he päättävät lähteä tutustumaan tähän juttuun. Persona-Hautomo 2, joka muuten on 1. Meidän ideamme on pop-up Persona-Hautomo. Ideana on hyvin paljon helpottaa, yksinkertaistaa opinto-ohjaajien, kuraattoreiden, työhallinnon, sosiaalitoimen ja niin edelleen työtä. Tehdä sellainen erilainen palvelu, joka kiinnostaa nuoria. Se on sellainen, joka palvelu on rentoa, se on helposti lähestyttävässä ja monipuolista palvelua saava toiminta. Siinä on mukana tämmöisiä vertaistukinuoria, jotka ovat tukemassa näiden ammattilaisten työtä siinä paikan päällä. Meillä on 5 palvelua, jotka tässä demonstroimme teille. Leiri-Hautomo. Sitten
Hautamo. Puistohautamo. Ja sisähautamo. Ja nettihautamo. Tällainen on pop-up persona-hautamo. Jep. Ja mä kerron vielä tarinan tästä yhdestä onnekkaasta. Tää on ihan tosi tarina, nimi on vaihdettu. Eli mä tein lähikunnassa aikaisemmin töitä etsivässä työssä ja tällä jätkällä kävi hirveä säkä. Ei siksi, että se vaan sattui tapaan mut sen takia, että mä menin tuuraan jotain nuorisotiloille. Tää kaveri oli just silloin lopettanut koulu, silloin oli käynyt tää, että se oli mennyt, ei sitä kiinnostanut, se oli laitettu kokkilinjalle. Sitten mä haastattelin vähän sitä, että mitä sä osaat, mitä sä haluat tehdä. En mä osaa mitään ja ei hän oikein tiedä mikä kiinnostaa, mutta pakko löytäisi jotain, että hän sai rahaa. Miksi sä tarvit rahaa? No kun hän haluaisi ostaa sellaisen romuauton ennen kuin täytän 18, minkä mä laittaisin kuntoon. Mä olin sitten, että joo, että pitäisikö niin ehkä miettiä, että tämmöistä autot kiinnostaa sua, että käydäänkö tutustumaan yhdessä paikassa. Käytiin tutustumaan Tampereella Siltavalmennuksen autopuolen tuotantokoulussa. Siitä lähtien, kun mä astuin ovesta sisään, sieltä tuli opettaja kertoa, mitä siellä autokorjaamolla tehdään. Mä en ymmärtänyt enää sanaakaan, siellä puhuttiin autokieltä. No, mä tavallaan unohdin koko jutun sitten ja tää kaveri innostui siitä ja meni pari vuotta. Kangahan ST1 ääni tuli mua vastaan ja sanoi, että moro Matti. Joo, moro. Arvaa mitä? Hän valmistui auton asettajaksi. Loistavaa. Silloin oli säkä, koska mulla oli aikaa ja just tietoa, että mahdollisuuksia on. Ja osattiin etsiä siltä nuorelta se, mitä hän osaa tehdä, mikä häntä kiinnostaa. Niin se meidän ideana on, että ei olisi vain yksi onnekas, vaan ihan nämä kaikki plus muut olisi onnekkaita. Että hyvissä ajoin osattaisiin jo tunnistaa se, mitä he osaavat, mikä heitä kiinnostaa.